hommat pelit. Laitetaan kaikki punaisen. Voi helvetti. Mä olisin valmis tekemään ihan mitä vaan saadakseni 30 €. Terve! Sun Ismoja. Mulla on velkoja. Velkoja. Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä töihin. Heippa! Terve ja heipä hei. Ismo. Mä oon vaan tämmönen. Ismo. Mitä sä saat olla? Homolla. Haluut sä turpaa? Pervoja, ristoja, turpaa. Tätä. Mun nimi on Ismo. Ismo. Laitteella. Mun nimi on Ismo. Ismo. Laitteella. Mun nimi on Ismo. Laitella. Mä oon siis oikeesti Ismo. Ismo. Laitella tässä päivää. Saatko esitellä Homoja. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Saatko esitellä Homoja. No tässähän niitä on. Helvetin sen lempi homoja. No niin. Ismo. Ismo. Laitella. Mun nimi on Ismo. Ismo. Isot kassit. Laitella. Meikäläinen on Ismo. Laitella. Mun nimi on Ismo. Ismo. Laitella. Posteri Jossi. Kanaisen lossi. Salaisella nakki. Kastikkeella. Sinä turpa. Miestäkin sua. Joku on vanha juoppo, jonka puheita ei kannata kuunnella ollenkaan. Hei tyttö, Ole kerrankin hiljaa! Aikuisena ihmisenä mä laulan. ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Eikä yhtään yritä väittää mitään muuta. Metukkaa ja jostoa, tosi miehemättä. Vittu, mun nimi on Minku Laitteella. Ai, vittua. Mä unohdin ihan kokonaan. Mun nimi on Ismo Laitella. Mä oon siis oikeesti. Ismo. Ismo Laitella tässä päivää. Mitä helkkaria? Terve. No hei, mitä väliä? Mulla on velkoja. Ole hyvä ja poistu. Mä oon menettänyt kaiken. Ihan kaiken.